No niin, tästä tämä sähköperämoottorin ohjaus nyt sitten on. Elikkä tuolla on nämä älyt, oikeanpuoleinen anturi ja moottori on siinä ja vasemmanpuoleinen anturi. Sitten napsastahan tuolta virrat päälle. Noin. Niin se lähtee hakemaan tuota oikean puolen maasta. Sieltä se nappaa sen noin. Sitten toiselle puolelle. Sieltä se tulee. Siinä. Sitten se lähtee sinne keskipisteelle. Siinä on siis tää alustus. Sitten tuolta kauko-ohjaan virrat päälle. Noin. Ja nyt sitten lähdetään kääntämään tonne yyrpuurin puolelle. Siinä nyt näkyy, että se kääntyy. Maksimit on rajoitettu sinne, ettei se mene enää tonne anturiin asti. Vaikka tämä vääntää kaakkoon tämä nupi. Näinhän se sen teit. Sitten mennään baarpuuriin. Itse asiassa nyt mennään tyyrpuuriin. Ja siinä se toppaa sinne muutamaan asteeseen 10 astetta rajalle. Eli tämä nyt ihan täysille menee toi kääntö, niin se toppaa siinä, ettei se menekään tonne enää anturiin asti. Noin sinne jää väliin. Sitten pikkusen palauttaa takaisinpäin, niin nyt lähti. Eli toinen tuossa 90-95, niin sillä välillä se ei enää sitten, tai 95-100 välillä se ei enää liiku. Sitten vaan keskelle takaisin. Tällä on hyvä käännellä. Joo.